Onko Playboylle vastinetta niin kuin naiselle muuta kuin jotain vähän halventavia ilmaisuja? Ei mun mielestä. Erika tuli studiolle ja hän kertoi katsoneensa Yle Areenasta Cicciolina-nimisen naisen elämästä kertovan dokumentin. Cicciolina oli tosi vahva ja rohkea edelläkävijä naishahmo sen ajan Italiassa, joka oli aika konservatiivinen ja uskonnollinenkin. Menin itse myös katsoa sen Areenan dokkaria, enkä mä tiennyt, että se on niin kuin moniulotteinen ihminen. Ja siitä sai lähtölaukauksen Cicciolina biisi, että hän on niin kuin loistava title ja herättää varmasti niin kuin tunteita. Tässä tämä koko linja, että se tavallaan niin kuin nousee ylöspäin, kuin joku hissi nostaisi Cicciolinan hahmon lavalle. On kiva tehdä biisejä Eerikalle, koska ne on sävellyksellisesti, niin kuin siellä on rikkaita harmonioita ja melodiakulkuja, että se ei ole vaan niin kuin splice-sample ja joku monotoninen melodia, vaan voidaan niin kuin käyttää koko laulajan niin kuin range ja voi käyttää vaikka mitä soinutuksia, jopa klassisesta musiikista. Tällä hetkellä eletään monesti semmoista niin kuin minimalistista aikaa, että on kauhean vähän elementtejä biiseissä, että siellä on joku rumpuluupi ja joku räppää ja sitten joku sample jostain. Niin tässä on niin kuin silleen, että vanha maailman aikaa, jos olisi miksauspöydät, niin loppuisi raidat 6 kertaa kesken. Siellä on aivan järjetön määrä kamaa. Kun joku kaunis päivä luoksesi saavun, ei auta vaikka pukis nunna kaavun. Sieltä on paljon otettu sitä kuvitelmaa siitä, että mitä Cicciolina ajattelisi. Mutta kun sen dokumentin katsottua, niin mä ymmärsin, että mulla on aika paljon tavallaan semmoista samanlaista ajattelumaailmaa, että se tuntui niin kuin omalta. Mä pystyn allekirjoittamaan kaikki ne laulamani lauseet. Toi kohta on mulle tosi tärkeä. Kyllä mä halusin sinne sen niin kuin piikin, mistä voidaan ihastua tai vihastua. Mä näen, että Cicciolina oli tosi iso edelläkävijä silloin aikanaan. Ehkä haluan tällä laululla vähän niin kuin hänellekin antaa kunniaa. Mut itse se, mikä se foorumi on tämmöiselle biisille. Ja sit kun tuli tää UMK-uutinen, niin se oli silleen aivan kuin... Noniin, se on siinä. Et sinne kokeillaan kepillä jäätä.